ja 132 metriä hänellä ensimmäiseltä kierrokselta ja nyt se grafiikkaviiva, kuka ihme sitä on oikein hinannutkin näin lähelle, siltä se vähän nyt tuntuu, näin tulee ja komea hyppy, kyllä on ansaittu kärkimies siinä Simon Ammann, ei voi mitään, 143 metriä, kyllä. Ei voi mitään, tälle ei kyllä Kuningaskotkakaan voi mitään ja kuten näkyy täällä ennätysyleisö nousee seisomaan. Simon Ammann väläyttää huiman hypyn. Kova suoritus, kyllä nyt Harry Potter järjestää aikamoisen suuntaan ja Simon Ammann on myöskin mies, joka on pystynyt tekemään tällaisia hyppyjä monta kertaa ja silloin kun on se paikka, niin Simon Ammann pystyy myöskin venymään ja näin tapahtuu tällä kertaa 143,5 metriä, uskomattoman kova mäkiennätys tälle toiselle kierrokselle ja nyt se sitten on vain sillä tavalla, että Janne Ahonen jää 13,2 pistettä Simon Ammannista ja katsojat, tuohon ei enää ole mitään lisättävää, ihailkaapa tuota tekniikkaa, näin helppoa on mäkihyppy silloin kun kaikki sattuu kohdalle.